Mitä, jos voisimme mennä ajassa taaksepäin? Korjata kerran särkyneen. Mitä, jos olisi olemassa keino hillitä ilmaston lämpenemistä ja korjata rikkinäinen ruoantuotantojärjestelmä? Kääntää kehityksen suunta. Eikö se olisi se ihme, jota olemme odottaneet? Se ei kuitenkaan ole ihme, vaan luonnon toimintaa parhaimmillaan. Ratkaisu löytyy pelloiltamme. Maataloutta ja maankäyttöä on ajateltava uudella tavalla. Voimme vähentää päästöjä ja sitoa hiiltä ilmakehästä, varastoida sitä takaisin maaperään ja näin kääntää ilmastonmuutoksen suuntaa. Salaisuus on maaperässä, sen monimuotoisuudessa ja mikrobeissa. Yksi lusikallinen tervettä maaperää sisältää enemmän elämää kuin maapallolla on ihmisiä. Mikrobit parantavat maan kasvukuntoa ja kykyä sopeutua äärisäihin. Ne auttavat pidättämään ravinteita ja sitomaan hiiltä takaisin maaperään. Meidän pitää vain kutsua ne takaisin. Regeneratiivisessa hiiliviljelyssä maaperä ja pellot hoidetaan hyvinvoiviksi, monimuotoisiksi elinympäristöiksi. Suomessa joukko tutkijoita ja yrityksiä on jo sitoutunut viemään muutosta eteenpäin. Mukana on myös yli 100 hiilitilaa, joilla hiiliviljelyä testataan ja kehitetään käytännössä. Kestävyyden lisäksi tarvitsemme uudistavia ja korjaavia toimenpiteitä. Regeneratiivinen maatalous auttaa luontoa korjaamaan itseään ja tarjoaa ratkaisun, jota olemme kaikki odottaneet. Meillä on ratkaisu. Nyt meidän pitää toimia.